No niin, ja nyt ollaan sitten täällä ruokapuolella. Bokserit löysiin ja lihaa me ei varsinaisesti tarvita, mutta ja tomaattia, ja pieniä tomaattia ja sitten niitä pieniä niin kuin klementtiinin tyyppisiä mä haluaisin. Ja tietysti ne pienemmät tummat rypäleet, vai voisiko, joo tässä oli näitä, joo se tipi muistikin. Joo. Joo. Tuosta nuo, joo, niitä. Hyvä, hyvä. Oliko täällä pieniä tomaattia? Ei oo. On täällä. Siinä on näitä pikkutomaatteja. Muuta pitää kantaa. Voi täällä on vaikka mitä. Pitäisikö valkosipulia kans ottaa? Jos ei meillä satuu olemaan. Tässä ei nyt oo justiin valkosipulia. Kyllä niillä kovaa täällä tuulettimet hurajaa, mutta kyllähän täällä niinku lämmin pääsee olemaan. Jaha, siinä olikin naapuria. Vaat tänne näin. Tipi, tuonne nuk. Tomato, ota kaksi. Mutta sellaisia en ole nähnyt täällä vielä, että kokonaisia paprikoita. Kokonaisia paprikoita. Joskus haluaisin tehdä täytettyjä paprikoita uunissa. Mutta en ole vielä löytänyt sellaisia. Mulla on nimittäin siellä nyt lihalaatikko värkit, että voisin tehdä sekä lihalaatikon että lihaperunan laatikon, että pizzaa vaikka vähän ja toisesta puolesta taikinaa sitten sämpylöitä, että tulee uunille niin sanotusti käyttöä. Nyt tultiin tähän näin. Joo, se on lauantai huomenna, niin meillä on siellä Samsungin tuore tori. Täällä kun ei tunne paikkoja, niin ne täällä välttämättä niinku osaa kaikkia kattella. Tässä on meriruokaa sitten kaiken näköistä. Ja tuoretta kyllä on, tavara ei siinä mitään. Ja niin, siinä tulee vähän tuhdimpaa kansanosaa vastaan. No, oikeastaan nyt on niinku laillaansa ne ostettu, mitä... Oho, joo. Oho. Mä menen hiusten leikkuuseen nyt tähän. Ask how long take. Kysy tähän, minkälainen jono tässä on, että jos se vaikka leikkaisi hiukset. Wait. Okei, okei. Ei, siinä oli yksi tuota niin odottamassa, ei mennytkään siitä. Kestää niin kauan. Olisi nimittäin hiustenleikkuu tarpeen kohta. Nälkä alkaa olla, eli mennäänkö syömään? Pipi, syömään.
Joo, mennään Joyn Eineelle. Joy pyöräyttää meille somtamit ja laapit ja grillaa vähän kanaa ja maksaa. Ja oi oi oi. En olekaan syönyt kuin aamupalan ja 50 mandariinia, niitä pientä, niitä lienevänkään. Niin. Aamupala oli 2 näkkileipää ja päällä juustoa ja chililöytaakkia ja sitten 1,5 tusinaa kirsikkatomaattia. Tässä oli yksi kauppa, johon oli isompia kokoja vaatteita. Nämä muuten kaikki, kellä on tuollainen niin sanottu uniformu päällä, niin ne ei ole todellakaan kaikki sotilaita. Se on jokainen, joka on jonkinnäköisessä valtion virassa, niin niillä on uniformu, vaikka opettajat esimerkiksi. Ja sitten monet valtionvirastojen työntekijät, niin niillä on myös tointa vastaava uniformu. Joo, siitä vierähän illalla mennään sinne ruumiinvalvojaan siihen, niin viedään sille Anoppivainaan. Joo. Anoppivainaan siskolle viedään vähän siitä. Joo. You want to take yourself? Okei, me ostetaan huomenna Samsungin torilta sitten, mutta nyt päättyy tältä tähän, mennään kaksin käsin nyt syömään.